Hyvää iltaa, Alfa 2. Okay. Ollaan Opfor-osapuolella ja ollaan kapinallisryhmittymä. Ja tilanne on tällä hetkellä se, että vallankumous on alkanut ja ollaan otettu Ojankylä haltuumme ja olemme ottamassa hallitusjoukkoja vastaan tuolta etelästä päin. Hallitusjoukot yrittää ottaa Ojankylää haltuun ja meidän pyrkimys on estää tämä aihe. Meitä on 3 pientä ryhmää ja jakaudumme joukkuessa siten, että mennään heti alussa, niin otetaan uatsiin ja mennään tuohon punaiselle markkerille. Käytetään 5 minuuttia aikaa plänkkäämiseen siten, että plänkätään toi Jänki 8 ja Alfa 2 markkinen välinen metsäalue. Sen jälkeen, kun 5 minuuttia on siitä kulunut, jatketaan matkaa uatsilla sinisiin asemiin ja asettaudutaan sinne. Mä haluaisin, että Morpsi ottaisi uatsista kessin ja vastaisi tuosta itäosuudesta yhdessä Hortsin kanssa. Ja me voitaisiin Kivin kanssa ottaa tuohon vähän keskemmäs. Meitä on tosi vähän... Ja vielä briefiä kai elille ja... Jos Blueforilla puuttuu tosiaan 16, niin spawnataan tuossa tehtävä alussa, niin nauhaitaan. Tuo alue on itse asiassa aika iso meillä, eli me ei itse asiassa päästä tuohon päätiä, eli MSR4-tietä oikein vahtaamaan sen kessin kanssa. Eli, ollaan tuossa Papa ykkösen lähettyvillä ja katsotaan ne paikat sieltä. Pyritään taistelemaan siellä yhdessä ykkösen kanssa, jos vihollinen tulee sitten keskeltä mettästä, oletamme ainakin näin. Ja jos me joudutaan vetäytymään, niin pyritään vetäytymään yhdessä ykkösen kanssa. Jos ykkönen lähtee vetäytymään, me vetäydytään kanssa ja sama toisinpäin. Jos mä kuolen tästä, niin Kivi ottaa komennon ryhmästä. Ja me ei tarvita tässä oikeastaan partioita muuta kuin vaikka, että Kivi ja minä ollaan taistelija ja pari ja sitten Hortsi ja Morpsi ootte taistelupari. Voitte ottaa vaikka punaisen, me ollaan vaikka sininen. Käytännössä kun me vetäydytään tuonne Alfa 2 punaisille markkeille niihin meidän plänkättyihin alueisiin. Ja siitä sitten, jos vetäydytään sitten enemmän, niin sitten mennään tuohon keltaiselle alueelle. Onko kysyttävä? No toi vetäytyminen sitten punaisessa, siis siellä on toi aukea, niin varmaan mennään tuolta Jänki 7, Jänki 8 tai jotain. Vai onko se vapaa-alue? No mä oon itse ajatellut, että jos se tilanne näyttää siltä, että se päävoima tulee tuota mettää pitkin, niin kyllä mä saattaisin ottaa riskiä, että mennään tuo aukeen yli, mutta voidaan mennä toki tuota mettän rajaa pitkin, mutta jos sieltä tulee jotain kevyttä kontaktia ja sitten tulee jostain iististäkin jotain, niin sitten mennään toki jänkiä 6, jänkiä 7, jänkiä 8 pitkin. Näin ollen varmaan jätetään toi uatsi johonkin semmoiseen, että voidaan siitä vetäytyä jompaa kumpaa reittiä pitkin, että me mennään sitten metän kautta tai aukojen kautta.
2 minuuttia rebriefiä vielä. Herra jestas, tässähän ehtii nukahtaa. Joo, melkein pitää se briefi uudestaan, kun unohtuu. Pitäisikö aloittaa alusta? Meillä on save startti itse asiassa 8 minuuttia, blank time 10 minuuttia. Mikä teidän arvio on siitä, että keritäänkö miten paljon blankkaa tuossa punaisilla? Mä veikkaan, että me ollaan ehkä minuutissa heti save start, kun alkaa, niin heti mennään autoon ja liikutaan tuonne punaisille. Niin varmaan 4 minuuttia härvätään blankkeja ja sitten siirrytään tuonne, niin mä pidän sitä ainakin realistisena. Eli se oli tuossa jänki 8 kilokkuusta joku tämmöinen välivaihe. Sori, sano uudestaan. Katso siis se blankkiväli oli jossain tuossa alfa 2 punaisen ympärillä jänki 8 kilokkuussa. Joo, just sitä mettäaluetta. Noin kilo 6 ja alfa 2 markkeisiin, jos siinä on jotain rakennuksia, niin ne on ihan hyvin riittäviä esteet. Tehtävällä tekemään. No niin, me ollaan autossa jo valmiiksi. Paitsi yksi tyyppi, kuka puuttuu. Lyhyt YK. Ei tää olekaan perusrivimiehille lyhyt taulu. Okei, okay, täällä on radio siinä. Elikkä mulla ja Kivillä oma. No, Mortsilla ei ainakaan. Pohditaan pian. Nämä on meidän keltaiset sitten, mikä, positions, sijainnit, keltaiset sijainnit. Mä osaan nää suomea. Oho, oja. Onks morpsilla kessi? Oh. Hyvä. Etuvasemmalla on meidän punaiset paikat. Edessä on mettä, mihin nyt laitetaan blankkiä. Tästä vaan blankkäämään. 3 minuuttia aikaa. Kakkonen YK.
Kakkonen yhteiskokeilu, kuuluko? YKK. Kakkonen on plänkännyt punaiset Alpha 2 Parkerin vestiin aluetta. Siirrytään nyt sinisiin asemiin. Afka ei käy veskensäkkiä. Sain. Saiko kymppi? Kymppi sai. Tähän jalkautus. Jalkautus tähän vaan. Me ollaan Jenkiin 7 southeastiin 20 metriä. Liikutaan tästä etelänpäin 100 metriä suurin piirtein. Ja kun itse asiassa vielä kätkökään jalkasin, mä itse asiassa tuon auto perässä. Kivi, Miksu. Kivi. Onko sulla kepsiä? Ei oo. Kuitti. Eli tässä missä mä seison nytten, ois suurin piirtein meidän asemat. Punainen missä? Tuolla päin. Ees kymppi kaikille ryhmille, ottiko nyt eteen sinisissä asemissa? Ykkönen. Kaakkonen on täällä alueella asettaudut. Kolmonen on valmis. Punainen. Kymppi sai. Pitäkää tää alue tästä, eli teidän sektori. Me pyritään tästä pitää kiven kanssa sit enemmän tonne southiin päin, niin kattokaa että se southeastiin. Toinen vaihtoehto on se, että tuutte tonne, tuossa oli hyvä, me voidaan ottaa siitä myös tiiviimpi, niin me voidaan tehokkaammin koko ryhmänä antaa tulta. Meillä nyt kun ei ole radioita, niin voi olla vähän kommunikointihaasteita, jos tulee tilanne. Joo, ottakaa tää paikka mieluummin. Pysytään vähän lähempänä, niin voit sitten kommunikoida paremmin. Eli punainen tästä south east ja east suuntaan, sininen south ja south east. Irtaantumispiste autolla. Toista.
Kakkonen, jos vihollinen huomaa, tuli on vapaa, mutta jos te näette ennen ilman, että ne huomaa, niin huutakaa sitten meille, niin valmistaudutaan yhteistulen avaukseen. Saiko punainen? Ykkönen, kakkonen, kymppi. Onko mitään visuaalihavaintoa vihollisesta? Ykkönen, negatiivi. Kakkonen, negatiivi. Kolmonen, kypä. Näin. Katoppa Jenkki ykkönen. Joo. Jenkki ykkösestä Korean itään on semmoinen talo keskellä, tai se miinakenttä pohjoispuolella. Joo. Siinä on, on hummeri. Kuitti. Tässä kakkonen toista Jenkki ykkösestä mihin suuntaan? Se on Jenkki ykkösellä tai Jenkki ykkösestä. Itään. Se on Jänki ykkösestä itään se rakennus. Sitten jos ei se ole siinä, niin se on Zulu ykkösellä. Täältä on vaikea hahmottaa täältä näin perälinjasta, mutta me nähtiin kyllä tuossa linjassa jo hummeri. Kakkosella ei visuaali. Ykkönen tiedottaa Jänki ykkösestä suoraan etelään. Siinä punaisen viivan päällä on ykkösryhmä Nuotsi ihan tiedoksi. Me ajattiin se sinne ojaan. Joo, siellä on havaittu kolme ajoneuvoa, että se on todennäköisesti vihollisia nytte. Hero. Jänki 1, Zulu 1 välillä. Ryhmätiedoksi meistä etelään South South East, Jänki 1 ja Zulu 1 välissä havaittu aukealla tai siinä jommiskummassa rakennuksissa vihollista. Meidän sektorille tulee vihollista mahdollisesti South East suunnasta. Kuuliko punainen ton Mikun raportin? Joo, kuittas. Mä tulin tähän vielä väliin. Ees kymppi havaitsee Jänkki 1 Eastin rakennuksen eteläpuolella liikkuu vihollisen jalkaväkeä. Kakkonen ei kontaktis. Meistä saattiin. Kakkonen tiedottaa. Vihollinen näyttää suppressoivan meidän sektorialueelle, mutta ei ole kontaktissa meihin. Vihollisen ajoneuvoa tulee päätietä pitkin.
Vihollisen ajoneuvo päätietä pitkin. Vihollisen ajoneuvo tulee päätietä pitkin. Ykkönen, kakkonen, valmiina vetäytyy pohjoiseen. Kakkonen valmis. Ryhmä valmistaudutaan vetäytyy pohjoiseen. Yes. Vetäytykää ykkönen ja kakkonen. Jes, irti autolle, punainen eka, sinne perässä. Ja olen siirtynyt sivumetsään. Vihollista sivumetsässä. Kakkonen liikkuu Vatsilla sinisestä asemasta punaiseen asemaan. Ryhmä, me ollaan nyt Jenkin kasissa. Kalkaudutaan tähän näin, otetaan Blackin asemat. Tästä täysty suuntaan South East ja East. Tähän jalkautus. Punainen asemiin kohti East, sininen Southin sektori. Pysytään huutoetäisyydellä. Kymppi kakkonen. Kakkonen on Alpha 2 punainen markkerista Westi 50 metriä asemissa. Tähystys East ja Southin. Ryhmälle tiedoksi. Ryhmälle tiedoksi tuli vapaa, jos näkee vihollista. Huutakaa suuta ennen alttumista. Tosi huonosti näkyy tästä tonne suoraan east. Okei. Pitäis melkein ottaa tonne rakennuksille saakka, jos haluais eastiin. Otetaan rakennuksille sitten koko ryhmä. Mä ajan auto siellä lähemmäs, mä tuun perässä. Kakkonen saa, me siirrytään enemmän Eastiin, me ei nähdä sinne. Kivi välitä punaiselle, että siellä sivumetsässä, eli meistä nyt Eastiin, niin siellä on vihollista, sinne saa avata tuleen ja kesse. Ykkönen, punainen on kapsulla. Missä olette, Kivi? Me ollaan näillä taloilla ilmeisesti lähkiluvusta. Vain pappa 3. Vihollisen jalkaväkeä sivumetsän länsipäädyssä tasan metsän rajalla. Sivumetsän länsilaidassa vihollisjalkaväkeä, tuli vapausvisuaali. Tähystäkää kivite koko siellä, niin kun sitä iistii, niin mä yritän tähystää yksi tuota South South Westiä, että sieltä ei pääse ylittää. Se
Saitko? Sain. Huomio ryhmä South South Westissä vihollista. Punaisen savun kohdalla, tulta sinne. Punainen savu meidän oma vai? Negatiivi 2 havunnut vihollista siinä vieressä. Vihollista punaisella savulla. Tulen tiedottaa, että yksi tapa kaksi välissä vihollista. Jalkaväkeä, yksi ryhmäarvi. Koittakaa olla nyt South South Westin suojassa, keskittykää easti. Ne yrittää hämätä, ei ne savuttaisi tuolta ja ammuskelisi. No hämäysryhmä todennäköisesti siellä. Sektori takas Eastiin, mutta suojeltakaa South. Vihollis jalkaväkeä havaittu. Papa 1, papa 2 välissä. Ainakin parti Olliseen visuaali. Näyttää kuitenkin vähän siltä, että ne menee yhkään siellä niin paljon savujen kanssa, että se varmaan vaan hämää. Kivi, mikä tilanne sinne Eastin suuntaan? Onko siellä mitään visuaalia? Joo, mä näin siellä sivumetsässä porukkaa. Aika vähän. Kuitenkin. Mä käyn tuolla autolla. Mä käyn hakemaan vähän lippaita. Pystyy vielä olemaan täällä näin. Voitte. Kakkonen, heti kun tuntuu siltä, että alatte menettää sitä sektoria, niin ilmoittakaa pitkään, niin ykkönen siinä, siinä vaiheessa kakkonen vetäytyy sen verran samalla. Saitteko? Ykkönen sai. Kakkonen. Kivi, mikä tilanne siellä? Tänne tulee aika paljon tuulta, ilmeisesti sieltä southwestistä. Sivumetsä tuntuu aika hiljaiselta. Joo, savuttakaa teidän vesti, että pääsette lähemmäksi tänne pohjoiseen. Täällä vähän suojaisempaa, täältä pystyy vaikuttamaan tehokkaampiin sekä Southiin että Eastiin. Siirtykää sieltä suojasavuja käyttäen autoa kohti pohjoiseen. Pyrin suojaa teidän liikettä. Mua pidetään nyt tässä piikillä käytännössä, eli tähän tarvitaan tosiaan savuja, jos haluatte ottaa irti. Tää kolmonen linja on tosiaan. Kymppisen. Joo, mä heitin toisen savun kanssa.
tästä punainen south south west, sininen easti. Olkaa valmiita ottaa irti autolle ja siitä sitten eteenpäin. Pidetään vielä vähän aikaa asemia. Kakkonen vielä punaisella asemilla. Oletteko te heittänyt noin savut tuohon noin? Kakkonen heittänyt jo savuja tuohon. Teillä visuaalia meidän tuonne eteläpuolelle, vai onko teillä tuo jäänkin kasimettani pahasti tiellä? Se on aika tiellä, kyllä nyt vähän nähdään. Kuitti, kakkonen ottaa irti keltaisiin asemiin, me ollaan ristitulessa eikä me pystytä vaikuttaa tehokkaasti, eli me mennään tässä nyt keltaisiin asemiin. Roger. Ryhmä autolle, otetaan irti keltaiseen. Kakkonen liikkuu. Joo, kolmonen vetäytykää jänki putoseen. Nyt vihollista tulee vapaa-alueen jänkialueelta pitkin ylös. Tulee aika lähelle teitä. Kannattaa teidän vetäytyä Juliet putoseen nyt. Punainen sektori south south west. Sininen south east. Pysytään huutoetäisyydellä. Otetaan nämä rakennuksen keskialueet tästä läpi. Tai kun haltuu siis. Kakkonen ei jalkautunut keltaisen ollen, otetaan asemia. Ja South-Eastissä. Kakkonen. Toista. Näin on vielä tuolla South-Eastissä. Ja mitä siellä on? Joku oma tyyppi. Kolmonen ottaa varmaan irti. Joo. Ryhmä tähän mun alueelle, tässä on hyvät asemat. Kakkonen tänne. Ja ykkönen, alfa 1. Hummerit puskee. Hummerit puskee South Eastissä, kessit valmiiksi. Me vedään vittu ojia pitkin nyt basein. Kakkonen, menkää takaisin Alamoa ottaa vastaan. No niin, kakkonen autolle suoraan. Alamo, mennään Alamoon nytte. Vihollinen puskee. Situs meidän auto. Kakkonen sai. Punainen irti, mennään Alamoon. Vihollinen puskee Eastistä hummereillä läpi. Punainen irti Alamoon. Last standi Alamoon.
Saiko punainen? Huhuu. Punainen irti Alamoon. Last standi Alamoon. Vihollinen iskee Eastistä hummereillä läpi. Auto tuossa vasemmalla. Ei vittu, ei kyllä autoa tähän tarvita. Vihollista todennäköisesti nyt Eastissä myös. Kakkonen vetäytyy Alamo. Mennään Jänkiin nelonen, pidetään Jänkiin nelonen. Pidetään tää alue, toi Jänkiin neljä alue. Kakkonen on jalkautunut Jänkiin, toi Juliat 4, me ollaan täällä. Omia ottaa irti sautissa, omia sautissa. Omia sautissa, 50 metriä. Ykkönen vetää pitää kakkosen keltaisia asemia. Ykkönen paikalla. Ja vihollisten nyt sen Jänkki 7 North ja North East ja viholliset tulee myöskin nyt etelästä. Hei, punainen maissa, mitä helvetti. Kakkonen kysyy, mikä on meidän edellinen asema. Alfa 3 sininä. Sen. Ryhmälle tiedoksi, North-Eastissä on myös kaukana Golf 6, niin on joku viholliskoukku. Ei vaikuta meidän toimintaa toistaiseksi. Ilmeisesti vihollisen, mutta ykkönen rippeet on punaisen savun North-Westin puolella. Jees, kaikki Alamoon. Kakkonen sai punainen savu todennäköisesti vihollista. Me tähän yllään sinne sauttiin päin. Tästä ei pääse lähtemään sitten Alamoon, tuossa liikaa aukeita. Vielä tähän.
Kakkonen kuulee meidän asemista Southiin ja tuon hummerin ääni. Kilo 4 arviolta on vihollisen humve. Morpsi, Southissa viholliseen hamvui ääni. Pelkkä ääni ei ole näköhavaintoa. Ei ole näköhavaintoa vielä. Se liikkuu taas ääni vaan. Näet sä se? Oho, mitäs nyt kävi? Mitä tässä kävi? Olisiko tullut jotain sinko? Joo, meillä on ykkönen vestissä puolustamassa Southin suuntaa. Kaikki ryhmän johtajat, nimen huudon. Ykkönen. Kakkonen, juliet 4, vahvuus 1 plus 3. Ykkönen kilo 7, 1. Tiedänkö se kuoli? Kuoliks? Taisi kuoli. 10-2. Lähetä kakkonen. Kakkosella 1 tappio, vahvuus 1 kol, plus 2. Voitte. Tosiaan vihollisen päähyökkäys varmaan tuolla etelästä ja idästä. Iistissä hamvui ääni. Hamvui iisti. Alamossa.
Ryhmälle tiedoksi, meillä on vihollista East Out East arvio noin 100-150 metriä. Kakkosella vahvuus 1 plus 1.